Hei suomen kielen opiskelijat! Tämän videon aihe on verbinrektiot. Tässä videossa on aika paljon asiaa. Näet videon kuvauksesta aikaleimat eri aiheille, joten voit helposti palata tähän videoon myöhemminkin kertaamaan rektioita tai jotain tiettyä osa-aluetta. Videossa on mukana myös pieni luetun ja kuullun ymmärtämisen tehtävä. Aloitetaan. Aivan ensimmäiseksi vastaamme kysymykseen, mikä on rektio? Rektio on kielen ilmiö, jossa pääsana vaatii, että sen kanssa toisella sanalla on tietty sijamuoto. Katsotaan esimerkki. Hän pitää kesästä. Hän pitää kesästä. Hän ihastui Suomen kesään. Hän ihastui Suomen kesään. Tässä voimme kysyä, mistä hän pitää. Mistä hän pitää? Hän pitää kesästä. Ja täällä kysymys on, mihin hän ihastui? Mihin hän ihastui? Hän ihastui Suomen kesään. Pitää verbin rektio tässä yhteydessä on STÄ eli kesästä. Se on elatiivi. Ja ihastua verbin rektio on kesään eli illatiivi. Hän pitää kesästä. Hän ihastui Suomen kesään. Tämä on lyhyesti se, mitä rektiolla tarkoitetaan. Pääsana vaikuttaa siihen, missä muodossa sitä seuraava sana on. Katsotaan vielä hieman lisää pääsanoja. Pääsanat voivat olla verbejä, kuten verbi pitää. Ne voivat olla myös substantiiveja, kuten esimerkiksi unelma. Hänellä on unelma kesämökistä. Hänellä on unelma kesämökistä. Pääsana voi olla myös adjektiivi, kuten onnellinen, iloinen tai vihainen. Hän on onnellinen pitkästä kesälomasta. Hän on onnellinen pitkästä kesälomasta. Tässä videossa tarkastelemme vain verbien rektioita. Eli jatketaan verbien parissa. Nyt näet verbejä, joiden rektio on STA tai STÄ-muoto eli elatiivi. Ne vastaavat kysymykseen mistä tai kenestä. Luetaan verbit yhdessä. Haaveilla. Innostua. Nauttia. Olla onnellinen. Pitää. Unelmoida. Tykätä. Luetaan tähän väliin pieni tarina, jossa kuulet verbin rektioita. Oletko valmis kuuntelemaan? Veeran haaveita. Haaveita on monikon partitiivi sanasta haave. Veeran haaveita eli mitä hän toivoo, mistä hän haaveilee. Veera on kiireinen nuori nainen. Hän on opiskelija ja hänellä on melkein aina kiire. Hänellä on kuitenkin onneksi aikaa haaveilla ja unelmoida. Veera haaveilee pitkästä kesälomasta. Se ei toteudu ensi kesänä, sillä hän menee kesätöihin kahvilaan. Hän on todella onnellinen uudesta kesätyöstä. Tällä hetkellä Veera on sinkku. Hän toivoo, että jonain päivänä hänellä on iso perhe. Hän haaveilee 3 lapsesta ja isosta perheestä. Hän unelmoi isosta puutarhasta ja punaisesta kesämökistä. Veera rakastaa luontoa ja terveellistä ruokaa.
Hän pitää myös ruoan laittamisesta. Hän haluaisi oman kasvimaan ja hän innostuu ajatuksesta, että voisi itse viljellä omat perunat, porkkanat ja muut vihannekset. Tässä näet vielä koko tekstin. Jos haluat lukea sen uudestaan, niin pysäytä video. STA, STR-rektiot on lihavoitu tekstissä ja niiden pääverbit on alleviivattu. Kun olet valmis, jatka katsomista. Katsotaan vielä yhdessä tämän tekstin rektioita. Tässä tapauksessa kysymyssanat ovat mistä tai kenestä. Mistä hän haaveilee? Hän haaveilee pitkästä kesälomasta. Hän haaveilee pitkästä kesälomasta. Mistä hän unelmoi? Hän unelmoi isosta perheestä, isosta perheestä, 3 lapsesta, 3 lapsesta, suuresta puutarhasta, suuresta puutarhasta, punaisesta kesämökistä, punaisesta kesämökistä. Mistä hän pitää? Hän pitää ruoan laittamisesta. Hän pitää ruoan laittamisesta. Mistä hän innostuu? Hän innostuu ajatuksesta, että voisi itse viljellä omat perunat, porkkanat ja muut vihannekset. Hän innostuu ajatuksesta, että voisi itse viljellä omat perunat, porkkanat ja muut vihannekset. Tässä näet vielä lisää verbejä, joiden rektio on STA tai STÄ. Nekin vastaavat kysymykseen mistä tai kenestä. Luetaan verbit vielä yhdessä. Jutella, keskustella, kiittää, olla kiinnostunut, puhua. Esimerkiksi mistä te juttelette, mistä te keskustelette. Kiitin häntä lahjasta. Olen kiinnostunut suomen kielestä. Puhuimme tunnin verbien rektioista. Verbien kuulostaa, maistua, tuoksua ja vaikuttaa rektio on LTA tai LTÄ eli ablatiivi. Nämä vastaavat kysymykseen miltä. Joskus käytetään myös allatiivia eli LLE-muotoa. Katsotaan esimerkkejä. Veera pyytää Janetia tulemaan kirjaston kahvilaan. Janet vastaa. Kuulostaa hyvältä. Nähdään siellä. Kuulostaa hyvältä. Nähdään siellä. Kahvilassa Janet sanoo. Tämä pulla tuoksuu ja maistuu tosi herkulliselta. Tämä pulla tuoksuu ja maistuu tosi herkulliselta. Hän sanoo lisäksi, tämä uusi kahvila vaikuttaa kivalta. Tämä uusi kahvila vaikuttaa kivalta. Luetaan nämä rektiot vielä kerran yhdessä. Kuulostaa hyvältä. Kuulostaa hyvältä. Pulla tuoksuu ja maistuu herkulliselta. Pulla tuoksuu ja maistuu herkulliselta. Kahvila vaikuttaa tosi kivalta. Kahvila vaikuttaa tosi kivalta. Katsotaan vielä esimerkki
2 verbistä, joiden rektio on KSI-pääte eli translatiivi. Nämä vastaavat kysymyksiin minkälaiseksi tai miksi. Esimerkiksi verbi valmistua. Hän valmistui opettajaksi. Hän valmistui opettajaksi. Sitten verbi tulla joksikin. Hän halusi tulla hyväksi opettajaksi. Hän halusi tulla hyväksi opettajaksi. Tässä muutama tavallinen esimerkki verbeistä, joiden rektio on na-pääte eli essiivi. Näissä esimerkkeissä vastataan kysymyksiin millaisena tai minä. Esimerkiksi verbit työskennellä tai toimia. Hän työskentelee opettajana pienessä koulussa. Hän työskentelee opettajana pienessä koulussa. Tässä voisi sanoa myös, hän toimii opettajana pienessä koulussa. Hän toimii opettajana pienessä koulussa. Pitää jonakin on tavallinen verbi. Esimerkiksi pidän häntä hyvänä ystävänä. Pidän häntä hyvänä ystävänä. Huomaa vielä se, että usein verbeillä voi olla monta rektiota. Esimerkiksi verbi sopia voi saada LLE-muodon. Vuorotyö sopii hänelle. Vuorotyö sopii hänelle. Sopia verbi voi saada myös STA-muodon. He sopivat tapaamisesta. He sopivat tapaamisesta. Kuten olet varmasti jo huomannut, verbin rektiot voivat olla nomineja tai verbejä. Nomineja ovat substantiivit, adjektiivit, pronominit ja numeraalit. Luetaan seuraavaksi esimerkkejä tykätä verbin rektioista. Tykkään kesästä. Tykkään kesästä. Tykkään hyvistä elokuvista. Tykkään hyvistä elokuvista. Tykkään tästä keitosta. Tykkään tästä keitosta. Tykkään sinusta. Tykkään sinusta. Tykkään näistä 3 kirjasta. Tykkään näistä 3 kirjasta. Tykkään opiskella suomea. Tykkään opiskella suomea. Verbin rektio voi olla verbi perusmuodossa tai infinitiivimuotoinen verbi. He haluavat opiskella yhdessä. He haluavat opiskella yhdessä. Tässä pääverbi haluavat taipuu persoonan mukaan. He haluavat ja sen jälkeen toinen verbi on perusmuodossa opiskella. He haluavat opiskella yhdessä. He haluavat opiskella yhdessä. He aikovat opiskella yhdessä. He aikovat opiskella yhdessä. He päättävät opiskella yhdessä. He päättävät opiskella yhdessä. Tässä rakenteessa pääverbi siis taipuu aina persoonan mukaan. Minä haluan opiskella. Sinä haluat opiskella. Hän haluaa opiskella. Me haluamme opiskella. Te haluatte opiskella. He haluavat opiskella. Eli pääverbi taipuu, mutta sitä seuraava verbi on perusmuodossa. Tällaisia verbejä ovat esimerkiksi aikoa, ajatella, jaksaa, haluta,
luvata, osata, tahtoa, unohtaa, voida, yrittää. Katsotaan vielä muutama esimerkki. Hän halusi auttaa ystävänsä ja yllättää hänet. Hän halusi auttaa ystäväänsä ja yllättää hänet. Verbi halusi taipuu persoonan mukaan. Hän halusi. Sitä seuraavat verbit ovat perusmuodossa. Auttaa ja yllättää. Hän halusi auttaa ystäväänsä ja yllättää hänet. Hän aikoi levätä, koska hänellä oli flunssa. Hän aikoi levätä, koska hänellä oli flunssa. Pääverbi aikoi taipuu persoonan mukaan. Hän aikoi. Sitä seuraava verbi on perusmuodossa. Levätä. Hän aikoi levätä, koska hänellä oli flunssa. Hän aikoi levätä, koska hänellä oli flunssa. Katsotaan seuraavaksi esimerkkejä verbeistä, joita seuraa ma-infinitiivi. Rakenne on pääverbi plus ma-infinitiivi. Jos et muista tai jos et tiedä, mikä on ma-infinitiivi, voit katsoa siitä aiheesta videon. Ma-infinitiivi taipuu 5 sijamuodossa. Katsotaan jokaisesta esimerkkejä. Ensin pääverbi plus maan tai mään, eli illatiivi. Hänellä oli flunssa, joten hän jäi kotiin lepäämään. Hänellä oli flunssa, joten hän jäi kotiin lepäämään. Tässä pääverbi jäi taipuu persoonan mukaan. Ja sen jälkeen toinen verbi on mään muodossa, lepäämään. Hänellä oli flunssa, joten hän jäi kotiin lepäämään. Hänellä oli flunssa, joten hän jäi kotiin lepäämään. Näitä maan, mään muotoisia rektioita on aika paljon. Tässä on joitakin melko tavallisia. Auttaa, joutua, jäädä, mennä, suostua, tottua, väsyä. Katsotaan seuraavaksi verbi plus massa tai mässä muotoinen ma-infinitiivi eli inessiivi. He ovat kirjastossa opiskelemassa. He ovat kirjastossa opiskelemassa. Pääverbi ovat taipuu taas persoonan mukaan ja sitä seuraava verbi on ma-infinitiivin SSA-muodossa, opiskelemassa. He ovat kirjastossa opiskelemassa. He ovat kirjastossa opiskelemassa. Esimerkiksi näiden verbien jälkeen tulee massa tai mässä. Olla syömässä, istua syömässä, käydä syömässä, seisoa syömässä. Ja seuraavaksi esimerkkejä siitä, milloin tulee verbi plus masta tai mästä muoto eli elatiivi. Hän tulee kaupasta ostamasta ruokaa. Hän tulee kaupasta ostamasta ruokaa. Jälleen kerran tulee taipuu persoonan mukaan ja sitä seuraava verbi on muodossa masta. Hän tulee kaupasta ostamasta ruokaa.
Hän tulee kaupasta ostamasta ruokaa. Ja tässä lisää verbejä, joiden kanssa käytetään usein masta tai mästä muotoa. Estää tekemästä, kieltää tekemästä, kieltäytyä tekemästä, lakata tekemästä, luopua tekemästä, lähteä tekemästä, palata tekemästä, tulla tekemästä, varoa tekemästä, varoittaa tekemästä, välttää tekemästä. Ja sitten verbi plus malla tai mällä, eli adessiivimuoto. He oppivat paljon opiskelemalla ahkerasti. He oppivat paljon opiskelemalla ahkerasti. Ja taas huomaat, että oppivat, eli pääverbi, taipuu persoonan mukaan, ja sitä seuraava verbi saa ma-infinitiivimuodon. He oppivat paljon opiskelemalla ahkerasti. He oppivat paljon opiskelemalla ahkerasti. Ja tämä vastaa kysymykseen, millä tavoin tai miten. Toinen esimerkki. He ratkaisivat tehtävän lukemalla lisää. He ratkaisivat tehtävän lukemalla lisää. Ja taas sama juttu. Pääverbi ratkaisivat taipuu persoonan mukaan ja sitä seuraava verbi saa ma-infinitiivin muodon. Ja vielä 5. sijamuoto ma-infinitiivistä eli abessiivi. Matta tai mättä. Ja tämä vastaa kysymykseen, mitä ilman. Joskus he paastoavat ja ovat syömättä. Joskus he paastoavat ja ovat syömättä. Ja täällä huomaat taas verbi ovat taipuu persoonan mukaan ja sitä seuraa infinitiivimuoto. Hän lähti ottamatta kuittia. Hän lähti ottamatta kuittia. Huomasit varmaan, että ma-infinitiivimuodoissa usea muoto on mahdollinen. Esimerkiksi olla tekemässä ja olla tekemättä. Tai oppia lukemaan, oppia lukemalla, oppia lukematta. Eli rektioita voi olla useita. No mistä sitten voi tietää, mikä on sanan rektio? Niiden omaksuminen tapahtuu ajan kanssa. Kuunteleminen, lukeminen, puhuminen ja opiskeleminen auttavat. Kun opit uusia sanoja, voit samalla tarkastella, miten ne käyttäytyvät lauseissa. Voit myös keksiä omaan elämääsi liittyviä esimerkkilauseita, ja silloin rektioiden oppiminen on luontevampaa, ja ne myös pysyvät paremmin mielessä. Tässä on vielä kysymyksiä sinulle. Voit harjoitella rektioita. Mistä vuodenajasta sinä pidät? Mistä vuodenajasta sinä pidät? Pidätkö kesästä, syksystä, talvesta vai keväästä? Pidätkö kesästä, syksystä, talvesta vai keväästä? Miltä suomen opiskeleminen vaikuttaa? Miltä suomen opiskeleminen vaikuttaa? Vaikuttaako se helpolta, vaikealta, mielenkiintoiselta vai joltain muulta? Vaikuttaako se helpolta,
vaikealta, mielenkiintoiselta vai joltain muulta. Seuraavassa suomen kielen rakennevideossa kertaamme ja opiskelemme partitiiviverbejä. Nähdään siellä. Tässä kaikki tällä kertaa. Kiitos, että katsoit.